No niin, testissä meillä tänään Stolichnaya vodkaa. Valmiiksi kaadettuna epätasaisesti, insinöörimäisesti. Ja nyt maistamme tätä tuotetta toverin kanssa. Kaverini ei ole 70, vaikka voisin näin luulla. Kippistä. Otetaan shottia! Ai. Joo, arvosanaksi vodkan puolesta 4/5. Maistui vanhalta sukalta, mutta aika hyvää silti, hyvä fiilis. Mitäs minun toverini sanoo? Jäi melko raikas olo tuonne kurkkunielu tuntumaan. Kiitos.